No niin, niin hyvä päivä täällä Superäänäs. Ja tänään menen taas sinun oma tekemään smoothieita, niin te näen täällä taas tänään. No niin, nyt vielä täällä ensimmäisenä on tätä karvies poisene Maria Kittoa. Laita se tässä pikkasen. Seuraavaksi meiltä sinne vähän ihan pikkasen maitoa. Maitoa. Rasvatonta maitoa. Me seuraavaksi meiltä sinne vähän maitorakkaa. Maitorakkaa. Ja seuraavana vuorossa meillä on mandariini, heitä mandariini sinne. Näin ja sitten seuraavana vuonna on tämmönen, eli laitaa sinne Coca-Colaa. Laitaa sinne Coca-Colaa. Tässä pieni hetki ja maissi tarjota. Odottakaa pieni hetki. Odottakaa hetki. 5 minutes later. No niin. Näin sitten maistetaan tätä. Sitten maistetaan tätä. Joo, maistetaan tätä. Näin kippisiä kulaus. On hyvä maku, niin tässä maistuu kyllä vähän sen. Maistuu esikin Coca-Cola. Nämä on hyvä makuinen. Ei tässä ole hyvää, nämä olisivat tosi hiiliappoja nähden. Meillä on hyvä makuinen. Meillä on todella hyvä makuinen. En ymmärrä tämän ohjeiden alas. Mä laitan sen siihen nyt. Näin nyt siinä se ohje. Näin tää oli todella hyvä makuinen tähän. Suosittelen maistamaan tätä. On todella hyvä makuinen. Yeah! Niin näin. Ei mulla muuta näin. Tämmönen vielä oli tällä kertaa, toisi tykkäsitte. Näin oli hyvä makuinen mannaisille. Arvostanaksi vaikka näin. 4/5. Mun oli ihan hyvä makuinen. Ei mikä paras oli, mutta oli todella hyvä. Näin tekee sen maistakaan, että oli ihan hyvä. Näin, oli todella hyvä. Näin, kiitos paljon tämän videoni, voisinko painaa sitä peukkua. Näin tilaamassa ja kommentoimassa. Näköisin Instagramin supena syyteessä. Ja katsotaan vielä kavereillenne. Joo, niin ennen taas, niin se on siihen asti. Nyt se on. Moi! Näin taas seuraavassa videossa. Moi!